ePortfolio Kyvyt.fi on integroitu tänne meidän salpauksen Elsa Moodleen, joka tarkoittaa sitä, että sitä käytetään Elsan kautta. Eli nyt olen kirjautunut tänne Elsaan AD-tunnuksellani ja nyt mennään käymään siellä Kyvyt.fi ePortfoliossa. Linkki ePortfolioon löytyy tuosta vasemmalta, aloitussivu Kyvyt.fi. Klikataan sitä. Ja ihan ensimmäisellä kerralla joudut tavallaan aktivoimaan tämän Kyvyt.fiin käyttöösi. Jatkossakin käytät sitä Elsan kautta, mutta sinun silti täytyy luoda tunnus, joka voi olla ihan sama kuin AD-tunnuksesi, tai se voi olla myös joku muu. Täytä kaikki pyydetyt tiedot, jotka on merkitty tuollaisella punaisella tähdellä, ja sitten lähetä tuolta alareunasta. Tätä nyt luotua tunnusta tarvitset oikeastaan vasta sitten opiskelujen jälkeen, kun ePortfolio jää käyttöösi ja sinulla ei enää ole AD-tunnusta.